Joo, tässä on tää respa. Tossa olisi sitten juomavettä ja tossa on harmaakaivo. Ja tuolla on nuolen osoittamassa suunnassa kemiallisen tyhjennyspaikka. Siinä on Kempsan tyhjennyspaikka. Minkään näköinen se mahtaa olla. Siinä menee kakka, huuhteluletku. Eipä siinä muuta oikeastaan. Eikä haise muuten yhtään. Sinne rantaan. Kalasatan juuri veneen kalasatan. Kyllä näköjään lohetkin näköjään desinfioida. Tosta kyltistä päätellä. Kyllä tänne vielä muutama vene mahtuisi. Ja tuolla vastarannalla näkyy tuon leirintäalueen uimaranta. Ja siellä on noita onks ne nyt kanotteja? Onko ne moottorivenetkin vuokrajuttuja? Elikkä moottorivenetkin on vuokrattavana. Tässä on satama parkkialue ja siinä on tommonen no camping merkki. Siinä on varmaan tuon alus, millä tehdään näitä risteilyjä tällä alueella. Ja siellä on saamelaismuseo. Sinne mennään. Ja tässä on joku tällainen kauppa. Inarijärven risteilyt myös tästä voidaan ostaa. Siinä saamelaismuseo. Onkohan sieltä saamelaista elämää kodassa? Varmaan joo. Vaatteita. Muita runtuja. Löysikö se karhupesä? Joo, siellä on jo karhu näköjään. Onpas pienet pennut. Siinä on varmaankin naali. Mitä siellä on? Onko ne sopuleita? Joo, en tiedä. Joku hamsterin näköinen elukka se on. Se on sopuli. Ja sopuli. Täällä on tämmönen ulkoilma osio myöskin täällä siirrossa. Opastauluja. Elikkä ulkomuseoalue ja sen kartta on tässä ja tässä on mitä se pitäisi löytyä. Tirran pihapiiri. Tässä on sauna. Mitä se näyttää? No kiuasia. Joo, onko se oikein lauteet vai onko tuo riuku? On siellä laude. Kivikasa. Sitten menee toi vesikaupura tai mikä se on. Joo. Kaivo. Täällä on varmaan jonkun nukkumatila. Mitäs täällä on? Parturivehkeitä ja Ikean Pits. Lääkkeitä. Siinä ottaa mikstuuraa ja sitten on... Siellä on muutama vene. Aika pitkä vene siinä on.
tukkioita. Siinä on tommonen kuva, kun viety tuonne nurkan taakse ja ruoskittu, niin roikkumaan tuommoinen hiiren päähän, niin tässä on varmaan tämmönen hirsi, missä on roikuttu. Siinä näkyy, että ura, missä on kulunut. Tässä on tämmönen joku käräjähuone, niin sanottu parlamenttitalo ilmeisesti. Niin siinä on tommonen taulu tuolla ylhäällä, missä on tollain. Siinä on jalkapuut, kuten tässä on jalkapuut niin kuin taulussa ja tommonen pöytä. Ja tää on samanlainen takka kuin muissakin rakennuksissa. Tässä on tämmönen varhainen asutusosio. Turvekota. Turvekota, niin noin. Joo. Mitäs tästä oikein on? Joo. Kyllä on ollut aika ankeata asuminen. Koltta saamelainen asuinpaikka. Täytyisi niinku harvempi olla, jos ne pääsi tuuliin. Jaa, en tiedä mikä tää on. Sama tyyppinen se on. Joo, Se on vaan joku nukkuma, mutta ei se tule. en tiedä mikä on. No, siinä on mielenkiintoinen maja. Nahan pehmityslaite on siinä. Ja siinä on vähän kommemman näköinen. Katsotaan mitä siinä lukee. Porosuoja. Eikö täällä ole porot sitten suojassa? Ahmaloukko. Okei. Vähän ikävämpi tommonen ansa kuule. Kunnon hirret siellä. Joo. Kärpäloukku. Onko tämä kärpäloukku vai on? Joo. Siinä on tommonen peurakuoppa. Siellä on jotain piikkejä pohjassa, niin pitäisi puuttua ne piikit. Se sit kuoli raukka. Siinä on tommonen kettuansa, eli käpälälauta. Eli ketun käpälä ja jumi tuohon loveen. Se yritti jotain saalista sieltä pyydystää. Suden huone. Tollanen. Harvat on hirret. Ja täällä on sitten suden jalkansa. Missä se on? Niin se on tossa. Joo. Karhun loukku. Aha. Karhun loukku. Täältä kuuluu jonkun veden lorina tai kohina. Joo, täällä on tämmönen joku pieni koski. Jonkun näköinen puro se on. Siinä on vähän isompi kota. Käydään sisällä katsomassa, miltä se näyttää. Joo, tännehän mahtuu vaikka kuinka paljon porukkaa. Tää voi ottaa tuliakin laittaa. On kyllä aika miesmäinen kota. Tässä on verkkoaitta. Käytiin tässä K-Marketissa tuossa Siiran jälkeen. Nyt mennään tähän, mikä tää nyt on, Lahjatalo Näkkäläjärvi. Siinä on jokunen pehmolelu täällä. Poronsarviakin täällä on. Onko
ne aitoi? Poron tallio tässä olisi kans hei. Nyt kuulee vankkurin sisustus uusiksi. Mahtaako se nukkea sen takia enää olla, kun jos se loukkaa sitä. Tonttuja kuitenkin on peikkoja. Nyt on sitten soppautu, niin mennään takaisin tonne vankkurille. Tästä on matkaa joku alta puoli kilometriä. Ja tuonne poroa jolkottelee mennä tuolla meidän edellä. Keskellä tietä. iceparkinari.fi. Iceparkki. Onko Iceparkki? Eikö taka Inari Camping? On, mutta nimi on myös toi. Joo. Siinähän se meidän vankkuri on. Vankkuri on, niin saa nähdä, onko pyykit kuivunut siinä aikana, kun oltiin tuolla liikenteessä. Tänään on tämmöisiä tapauksia. Sitten ei ollutkaan tänään ollenkaan illallista, vaan tämmöistä. Varmaan johtuu siitä, kun oli sen verran tuhti tuo lounas, niin ei tarvinnut sitten niinku. Se on sitten päivä pulkassa ja kello on nyt vähän yli 11 ja ulkona lämpöä 14 ja aika tyyni nyt. Sitten mennään nukkumaan.